Hyppinä tötteri. Nyt lähdetään tuonne Nuuksio Pitkäjärvelle. Lähdetään vähän kattelen, onko siellä abboraa. Mä oon sieltä saanut muutamia kaloja silloin tällä, mutta ei mitään jättimenestystä. Mutta eilen oli Podomilla ja surkeeta oli, todella surkeeta. Muutama pieni ahven, yksi isompi abbora ja sitten pikku kuha ja pikku haukea, mutta ei mitään. Oli tosi huono päivä eilen kalastaa. Tänään oli tarkoitus eka, että mä lähden merelle tuolla Finmasterilla, mutta nyt mä yhtäkkiä, kun mä olin lähes hakemaan Finmasteriin, niin tässä matkalla päätin, että mä käyn katsoa tänään tuon Nuuksion Pitkäjärven. Nyt on tämmönen kiva keli ei sada. No se lupasi jotain kuuroja, mutta ei nyt ainakaan sada. Varustus tietenkin sen mukaan. Itse asiassa nyt kun mä katson, niin se kuuro, aurinko alkaa kohta paistaa ja tavallaan kuurosade meni ohi, mikä piti tulla, mutta ei sit oikeastaan tullutkaan. Niin ollaan tossa kuulolla, kun mä pääsen jorpakolle. Tämähän on yhdelle miehelle erittäin kompakti ja hyvä valinta. Se menee pakettiauton takakontissa. No joo, mulla on pitkän mallin hiase, mutta lyhyen hiase ei välttämättä mahu sisään. Mutta siis mulla on nyt, no mä kävin ruodosta kattoo keulakonetelin, että ainoa mikä löytyi Espoosta oli alumiininen 150 vai oliko se 170 euroa. No päätin sitten, että mä teen sen itse filmivanerista. Se on pultattu tuohon reunaan kiinni ja liimamassa välissä, että ei kyllä lähde tosta mihinkään ja se on vain ainoa. Tää jolla, missä mulla on oikeesti se tuo ulkona veneestä. Et muissahan mulla on tossa sisäpuolella niinku about tossa kohtaa. Mutta tässä se on todellakin niinku ulkona veneestä. Eli niin sanottu ulkolaitamoottori, jos voi sanoa. Mut joo, tommoset varustukset tänään mukaan. Turha ottaa pakkeja. Mä otan muutaman jigin, perukesiiman, lukot, pihdit, kaikuluotaimen ja yksi rasia jikejä vielä lisäksi. Kaksi virveliä, toinen on varavirveli, hasperi. Se on hyvä olla mukana, jos sattuu hajoamaan, niin ikävä lähtee. Tää on 7 kilometriä pitkä järvi, että jos mä oon tuolla toisessa päässä ja mulla hajoaa virveli, niin on sit ikävä ajaa sit takaisin ilman, jos käy kattelee spotteja. Mut joo, kaikuluotaimen vielä laitetaan tossa sit lähties vähän kiinni tonne paremmin. Mulla jäi toi Gobro himaa ja katsotaan jaksas mä kuvailla, mutta ainakin nyt aloitellaan, että katsotaan sit jaksaaks kuva. Joo, se piirtää tuo metri tai puoli metriä pohja yläpuolelle, meni tosi ihan isoja kaloja äsken ja mä nyt tässä kokeilen, mä oletan, että ne on kuhia, tässä on aika hyvin vettä. Tää on muuten tää Nuuksio Pitkäjärvi, niin tää on tosi mahtava, sit korkeat kalliot ja pitkin poikin korkeita kallia, mä voin myöhemmin vähän kuvaa lisää, todella pitkä ja on suhteellisen syväkin, että mä oon tässä ihan pikkumatkaan tosta tulin, ihan tosta lähin, niin tässä on jo 6 metriä, että se alkoi nopeasti tippumaan, mutta katsotaan, palaillaan tuossa astiolle. Joo, tää täytyy kyllä syksyllä tulla katsomaan tää paikka ihan varmasti, että ja että mikä se syksysyönti sitten täällä on. Et mä en muista, miten mä oon täällä käynyt, mutta täytyy kyllä tulla testaamaan. Tänne pääsee tosi kätevästi sitten täällä jollallakin. Niin pääsee tosta trailerinkin kanssa jonboutin, jos haluaa. Yksi kun tulee, niin tää riittää valomaan, niin sitten tää jolla. Mä lähden varmaan nyt tästä etsiä ahventa tosta noista spoteista, mitä mä oon joskus tässä kolunnut. Mut mä kävin itse asiassa silloin, no joo, mulla hajosi toi potkuri silloin täällä siis se oli korjattu, eihän se kestänyt sitten, niin mähän jouduin sit nilkuttaa tuolta toisesta päästä. Se hajosi jossain tossa aika lailla tuolla toisessa päässä. Kiitos vaan faijalle, kun kävi hakemaan potkurin tuolta stadista, kun mä en olisi kerinyt sinne silloin sinne liikkeeseen.
Mut katsotaan tuossa myöhemmin. Palataan. Joo, näitä mä tuli täältä etti. Ihan mieletön paukero. Aivan älytön. Tää on niinku yli 30 senttinen. Mitä taas se? ...29 senttiä. Aivan mieletä. Mörkö. Joo, ai että. Pitää, että näitä pöllejä näköjään löytyy. Toinen kunnon pöllykkä. Nätti. Nätti appona. Tää on kyllä erittäin ylväs ja hieno paikka. Tässä on hienoja kallio ja kiviä tässä, niin tästä on tosi vaikea tästä videosta saada tätä kuvaa, mutta tää on ihan järjettömän korkea. Jos miettii, että tossa on aika korkeat puita, niin toi kallio nousee reippaasti niiden yläpuolelle tonne ylös, mutta ei sitä tästä pysty sanomaan. Tää kuva hävää tosi pahasti. Nyt ei ole paineita enää saavutukset tullut, mitä mä täältä tuli hakemaan, eli iso köllykkään, tosi iso appora, tuossa pari iso köllykkää jo, että tavallaan mä en enempää tarviskaan, mä savustan ne, mutta mä nyt tässä vielä jonkun aikaa oon, mutta että ei nyt mitään parvea ole vielä, mutta näitä isoja mörköjä mä täältä tuli hakea ja niitä nyt näköjään tästä löytyy sieltä täältä. No niin, semmonen tempatistiin sieltä. Nätti kuva. On kyllä hyvän näköinen. Ai että. Todella upea kala. Hyvät värit, mutta pikkasen pieni. Tää on joku 38 senttiä varmaan. Täytyy mitata se. On kyllä nätti. Ja nätisti löi. Nyt löytyikin hyvä spotti tästä. Nyt tullut sitten ahventa ja kuhaa. Ja äsken tuli haukikin. Tai mä päästin sen irti tosi. En mä sitä ruvennut kuvailemaan. Niin. Se olisi ollut semmonen ihan ok ruokakala. Mutta ei mun mahu tänne jollain mitä limasi haukia. Mä rupeen tänne ottaa nyt niitä tällä kertaa. Kohdikkaalan ahve ja kuha tällä kertaa. Niin. Kyllä mä faijalla niitä haukia vielä joskus ota. Älä huolitsas. Pientä on. Mut nättihän tääkin on. Vähän saisi isompaa olla. Taas tuli kuha, mut ei vieläkään tarpeeksi pitkä. Tai siis niin, 42 kuhalla, mutta ei tää ole alle 30. Tuli kuitenkin kala. Vaihdoin vihreäseen, niin sirppiin loppu syönti. Nämä on muuten hyvin nämä wolframin ikipäät, suosittelen käyttää. Tääkin on 12 grammanen. Tuli vähän tähän syvemmälle, niin 12 grammanen. Ja tää on näin pieni. Sitten jos vertaa esimerkiksi 10 grammaseen lyijypainoon, niin tässä on 10 grammanen lyijypaino ja tässä on 12 grammanen wolframi. Niin tää on jo huomattavasti. Tää on jo pienempi kuin toi 10 grammanen. Nää on tosi hyviä. Tuli toi Raivartiostolaitoksen helikopteri tohon ihan viereen. Laskeutuu tohon rinteelle. Ei se vissiin laskeudu kuitenkaan, mutta siis se on niin alhaalla tossa. Ihan tässä mun lähellä. Aikamoinen jytkytys. Ei saattaa se laskeutua tohon. Jotain ne nyt etsii. Käy ihan korviin toi meteli nyt. Inhottavasti. Mut todella lähelle tuli. Tää kuva nyt tietenkin menee ihan surkeaksi, mutta aikamoinen mekkala.
Siis se nyt hakee paikkaa. Tämä on järkyttävä tuo meteli, mikä täällä on. Nyt se tulee vielä tosta päältä. Joku näytös kai nää on täällä. Aika hirveä mekkalake. Tehoja löytyy. Löytyy tämmönen pieni ahmeparvi. Tai ahmeparvi, mutta nää on näin pieniä. Nää on monta tämmöstä sadia tullut peräkkäin. Meinkö kasva? Katsotaan tuleeko tästä ihan videolla heittämällä tota istuelta ihan tässä äsken mä seisoon, mutta käy koko ajan tökkimässä. Mä vaihdoin vähän pienempään jikiin, niin sitten rupes nousee ylös, ne kävi. Noniin, ihan jatkuvasti käy. Löytyi tämmönen. Ne on vaan niin pieni, ettei tää... Ei tää oikein ruuaks kelpaa, mutta onhan toi nyt ihan hauska jallittaa noita. Nyt tää vähän rauhoittukin tilanne, joku koira tos haukkuu kovasti, mutta... Katsotaas nyt vielä tosta. Aihoin vähän paikkaa, mutta mä heitän suurin piirtein samaan suuntaan, mistä ne tuli. No niin, nyt oli vähän isompi paukku, olisiko ollut kuha. Oli terävä isku. Koko ajan käy. No nyt toki pieni. Ja irti. Oi vitsi. Tässä on tämmönen hauska tota paikka. Löytyy tämmönen pikkukalaparvi. Ei nää mitään isoja. Kyllä on siellä iso seassa. Sanois Tommi vai mitä Tommi? Terveisiä vaan sinne nauoon. Ootko vielä siellä lomailemassa? Sieltä on tullut ahvenen kuvi. No nyt vähän parempi. Ei tääkään vielä ruokakala ole. Noin. Hyvä, ettei suuhun mennä. Joo, ei tää oo vielä. Ei lähellekään. Mut tommonen paikka tosta löytyy. Katsotaan siellä iso seassa. Aika moinen mälli. Hirveä paukkaus. Ai että, ihan kurkussa tuolla. Täällä mä siirsin venettä ja oli jiki vedessä ja vähän kovempaa ajoin, niin se oli niinku vetouistelua tavallaan. Se on ihan tuo kurkus. Kauhe lätkä sieltä. Oi vitsi. Olihan kalarikas reissu sit kuitenkin, että hyvät savukalat tuli. 3 körmykkää ja otin siitä ja isommat mitä nyt tuli. Olihan se vähän pienempääkin. Ja sitten yksi mittakuha tuli siitä ja muutama pieni ja hauki ja lahna, että 4 kalalajia kuitenkin. Ei huono saldo ollenkaan. Mutta ei mitään muuta kuin hei hei ja hyi hyi.